she said. Yaha, yaha. Hyvää pääsiäinen. Saanko mä vähän virpotesteitä, arvokas herra? No olkaa hyvä vaan. Virpotes, varpotes, tuoreeks, terveeks, hienoks, uureks, tulevaks, vuureks. Viitsat teitil, palkameitille. No ehkä nyt enää virpotes. Katsokaa nyt, mitä käy. Nythän tää... Voi hyvän näkö, syökkää se vihta. Syökkää se oikein vaan riskillä haukulla. Oho. Voi herttes kyykkänäs vallan. Sama mies toi on jonsei toi ol muuttun ihan eri henkilöksettes. Kamala, kamala, sanottes piru poris. Jäykkää se lääkäri. Lähele. Ei se nyt ole kesän pyvi. Ai se on tää homma. Eessä. Käy on perivene noita, niin pääset hommiin. Kilti herra, kaunis herra. Saanko mä teitil pääsiäiseksi virpomattes? Niin se on ollut tapana, mutta joku virpo mattis nyt sitten. Nopeasti. Aika on rahoni. Okei, mä aloitan sitten. Pitäis lähteä metälle. Virpotes, varpotes, tuoreemmaks, terveemmäks, raikkaammaks, uuremmaks, tulemmaks, vuuremmaks. Vitsat teittil rahaa mulla kilahtaa. Herrate siunaamalla kattomaan tuommoista ihmisen muutosta. Toi on sama mies, jonseisöl vaihtun eri hahmottes. Nyt sulla on ainakin mulla almutes antaa tänne pannuu. Rikas herra, hieno herra, rahat pannuu vilahtaa sittes. Tai sitten se ei. Jonsei karkki vilaha. Niin, antakka nyt, antakka rahoi, eli karsuloi sittes. Teillä varmaan, että se on pesetaakki. Säähän sä liolemas, kun ei antamas mittämäs mullemas tännemäs pannumas, nuolemas pannumas.